Otin mä pikkakatsauksen Haltin Evo laavutelttaan. Ostin teltan mukana telttakepit, salkosarjan. Ja kuten näkyy, ekstra kiilatkin. Kohta näette miksi. Teltan laatu ensinnäkemältään ihan hyvä, ompeleet aika hyviä. En kasaa siitä telttaa tällä hetkellä, mutta miksi ostin telttakiilat? Nämä rautalangan pätkät on Haltin mielestä telttakiilat. Oikeesti. Telttanaru, joo, okei. Parakordia, jota ei ole päätelty polttamalla niin kuin pitäisi. Ja sitten tämä. Ja paketista naru on virheellinen. Ei ihan hyvä. Telttakiilapussi on ihan jees. Samaten salkosarjan pussi on ihan jees. Mutta sitten tämä. Halti mainostaa, että tämä tulee kompressiopussilla. Tämä pussukka tässä on aika mielenkiintoinen näkemys kompressiopussista. Tässä on vain suussa naru. Tätä kompressiota tuo pussi ei ole kyllä nähnytkään. Ja koska kiilat ovat tollaiset, ostin 2 pakettia Haltin vähän parempia kiiloja. Näistäkin huomaa, että näissäkin on pientä niin kuin laatuvaihtoehtoa. Toisissa on terävä kärki, toisissa vähän tylpempi kärki. Ja niin kuin ne olisi tehty 2 eri tehtaassa. Telttakepit vaikuttaa laadullisesti hyviltä. Nykyään aika normaali kuminauhajuttu. Kyllä ne pysyy nipussa. Hyvää paksua alumiinia. Korjattavissa helposti. Mikä on plussa.